Mä tahdon sanoa tässä näin, samalla kun näitä karvakorvia nuoleskelen, ei kun ne nuoleskelen mua. Kiitoksia kaikille teille 200 tilaajalle. Mä oon erittäin onnellinen, että mä oon saanut sen täyteen 4 kuukauden odotusten jälkeen. 200 tilaajamäärä on mennyt rikki. Ja nyt mä... Nyt mä oon tosi onnellinen ja supotkaa ja tykätkää videoista, niin näistä tulee erittäin kreisejä. Ja varsinkin näitte karvakorvien kanssa. Ja palataan sitten ensi videossa. Ja mainostakaa, kertokaa yhteen Villenikin. Ei, mä rakastan sun juhlaa.